kahden viikon tauon jälkeen paluu teidän rippalle. Moro, se on Ara täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja missäs muuallakaan sitä ollaan taas kun Teneriffalla kahden viikon tauon jälkeen oli niin halvat lennot, että oli pakko lähteä. Ja tästä ollaan mukana tällä kertaa Eero menos boys. Ja Aallan Viitalakin on vihdoin herännyt justi. Mä en tarvi esittelyä. Totta. Tässä on meidän parveke, aika mehevä. Eero heteks backeri. Heitä pitää olla yks backeri. Mä oon liian väsynyt. Kyllä sitä voisi pari kuvaa napsasta. Tää on todella spottirikasta seutua, mikä tekee sen, että tausta näyttää todella hyvältä. Täytyy myöntää, että tää on muuten todella spottirikasta seutua tää Teneriffa. Sen takia mä tänne uudestaan tulinkin, että täällä on vielä paljon spotteja näkemättä. Nyt vois ottaa vähän Instagram-kuvia. Mun TikTok bännättiin lopullisesti. Mutta käykää seuraa mun Instagramia, sinne tulee jatkossa kaikki hyppyvideot ja kaikki muut, kun TikTokkiin ei vaan voi laittaa. Niin seuratkaa Instagramissa Arttu Laitinen, nyt otetaan vähän IG-kuvia, sit sen jälkeen lähdetään aamu palalle. On se kovee. Lähdetään käymään Euroopan suurimmassa vesipuistossa. Sitä ennen käydään hakemaan auto. Vähän kukkia. Aamukahvi. Tää on kolmas kerta jo täällä matkalla, kun me ollaan tässä samassa mestassa. Mutta täällä saa älyttömän hyvät aamupallot. 2 euroa maksaa, saat croissantin, mehun, kahvin, voita, marmelaadia. Joten saudaat täällä paikalla. Mä en kyllä tiedä nimeä, mutta kumminkin. Saudaat alhaalla. Oi. Tää on älyttömän hyvä. Let's go! Saatiin auto. Thank you. Nyt lähdetään kohti vesipuistoa. Tää tänään on kuuma päivä, 27 astetta ja täyttää aurinkoa luvassa. Mä en edes ymmärrä, miten täällä voi olla näin lämmin, mutta kyllä kelpaa. Sian Park. Thank you. Yes. Käydään sitten testaa joku älytön joku vesiliukumäki. Tolleen saa GoPro puhtaaksi. Eikö säkin tehnyt tolleen? Ei. Tää on ihan klassikko. Täytyy kyllä myöntää, että on täällä pari muutakin äijä. Mutta ei anneta se haitata. Kohta lähtee eka lasku. Odotukset on korkealla, koska Euroopan isoin vesipuisto kuitenkin kyseessä. Ara, heit päkki. Jaa, päkki vai? Tän kerran. Vesipuistossa käyty, oli kyllä ihan hieno paikka, pakko myöntää. Vähän ärsyttää, että tuolla oli kauhean tiukkoja tommosia ilmavalvoja. Ei saanut kauheasti edes kuvata GoProlla tai mitään. Muuta oli kyllä helmi, mitä äijät oli mieltä. Varmaan paras, missä on käynyt. Ja nyt ollaan matkalla El Teidelle, Teneriffan suurin nähtävyys tonne vuorelle pilvien päälle. Tyyli joku maailman korkein vuori tai jotain. Mutta ainakin Espanjan korkein tulivuori. Niin. Minkä ihmeen takia mä en ole ennen käynyt täällä? Vaikka mä oon ollut Teneriffalla, tää on mun 5. vai 4. kerta. Mä en ikinä ennen käynyt täällä Teidellä. Nyt mä niinku ymmärrän, että mitä mä oon menettänyt, koska on ihan älytä. Kiitti Viitala, kun tuli ihan maiseman eteen. Tosta lähtee tämmönen lasketteluhyppy tonne ylös ja lasketteluhyppy, me tultiin tänne, niin mitä ihme, täällä on ihan sairaan kylmää. Täkkii vaatetta päälle, ei. Mä itse kyllä heittää nää sortsit pois. Mä tästä taksikuski ei keitä, kun mä riisuudun tässä edessä. Mutta tää ei kyllä pelleile, tää on vuori niinku tää lämpötilan kanssa. Täällä on oikeesti niinku 10 astetta vähemmän lämmintä kuin mitä tuolla alhaalla oli. Siellä oli 27 ja täällä on kuin 15. Tää on hälyttömän hieno, joten toivottavasti päästään tohon hissiin. Kai se on pakko kertoa totuus. Ei, täällä me ollaan nyt Teidellä. Paljon tää oli korkea? Joku 4000 kilsaa. Kun näkyy, niin pilvien korkeudella ollaan. Okay. Ehkä meidän täytyy kertoa, koska joku sun seuraaja tulee laittaa kuitenkin sinne. Kävi vähän ikävä juttu. No ei päästänyt meitä noihin hisseihin. Me ei valitettavasti päästä tällä kertaa ihan tonne huipulle saakka, mutta antakin helmi. Eero matkii mua siellä. Äijä matkii mua. Ei, mutta mä sanon aina nää kommentit ekaan, että Eero laittaa aina perään samat. Seuraat Ninolle. Nino on kaikkein oikein suurin vuorten ystävä. Ja nyt kun ollaan täällä 2400 metrin korkeudessa, niin pakko antaa Ninolle yksi huuto. Santa Paula! Enkin vähän kattoo. Vähän ne kattoo, mutta ei. Mutta ihan vanhojen päivien kunniaksi. Jos olette nähnyt meidän vanhoja videoita, niin varmaan tietää. Day Ones katsojat tietää tän. Kommentoi Santa Paula tähän videoon, jos tiedät mikä tää homma on. Ja jos et tiedä, niin tilaa kanava. Ja 50 000 tilaa täyteen, niin lähdetään matkalle uudestaan. Ja sit kannattaa myös tykkää videosta, niin pääs Teneriffalle todennäköisesti. Tulee myös pessuun, että mä teen päkkärin maa. Viitala tekee päkkäri. Antakaa tälle videolle 4000 likeä, niin Viitala tekee päkkäri seuraavassa Teneriffa-videossa. Kyllä. Backkäri 2000 metriä. Korkein backflip, mitä ikinä maailmassa tehty. Aika raskaalta tuntuu. Täällä on niin paksu ilmaa, että backkärinkin tekeminen tuntuu niin raskaalta. Se johtuu just siitä. Se on vähän niin kuin silleen, että jos täällä saa backkärin, niin maan pinnalla menisi tupla. Niin menisi. Oh,
on kyllä hieno näkösi. Kun sä kuvaat näitä, nää ikinä näytä niin hienoilta videoilta tai kuvissa kuin oikeasti liven. Eli tulkaa katsoa siis paikan päälle. Iso suositus, tulkaa katsoa El Teide. Ihmiset, se on Mercadona. Kyllä te tiedätte mitä sieltä saadaan. Nata. Siellä! Nata. No saman tein 2 pakettia ainakin. Se on yöuinen aika. Viitalla se on aika kertaa elämässään Nata. Big shout out to Nata. Tää on ihan hyvä. Lahjattoma treena. Ja toiset. Syö Nataa. Ihmiset pyytää aina russiaan saunaan, niin selältään hyppyy, niin se on pakko tehdä. Huomenna jatkuu. Hyvää yötä. Huomenta. Lopettaa. Älä! No niin, ylös. Mä leputan silmiä. Niin se olisi uusi päivä ja tänään ollaan Laura Parkuessa. Kyllähän täältä yksi gorilla löytyy. Niin. Is there any animals? Okay. Is there any animals? Olin. Kattokaa tää gorilla. Tää on vähän niinku Viitala aina aamulla, kun yritetään lähtee. Mä leputan silmiä. Tää ei näyttää just tolta. Tulee ai. Sillä on kyllä hullu perä. Älä nyt huuda. Nyt löytyy vähän leijonia, Simbo ja Sarabi. Ei toisinpäin. Come on, tiikeri! Näytä munaa! Tuolla on kaas Evox, tuolla ylhäällä Evokkein. Tuolla menee. Siinä on hoi. Siellä on tiimin pingviinei. Oi. Pikku bossi äijä. Se on pakko! Ai. Laura Parkue nähty. Oli kyllä hieno paikka, jos olet Teneriffa oli joskus, niin iso suositus. Laura Parkue. Eero teki äsken hienon tempun, niin on pakko itsekin koittaa. Vellusta kommentoi, että ilahtui viime videossa Gainerista ja haluu lisää trikkausta, niin annetaan Vellulle yksi pikku. Good pulli. Nice. Erittäin hyvä nurmikko kyllä. Niin on. Täytyy myöntää. Mukava tehdä temppuja pitkästä aikaa. Jos on vähän hikisen näköistä, niin kyllä ne taipuu taas pikkuhiljaa. Kesäksi taas kuntoon. Pasta bolognese, vähän ruokablogia taas. Tonne kun pitäis mennä surffaamaan. Viimeksi on surffannut Portugalissa 2019. Siellä jengi surffaa. Kävi vähän ikävä juttu, kun me käytiin kattoon surffilautaa, niin siellä oli semmonen mamma, joka sanoi, että me ei voida mennä, ellei me ollaan jotain ammattilaisia, koska täällä laitetaan pahat virtaukset. Me ei saatu valitettavasti lautaa. Ehkä toinen päivä pakko tulla. Laitan samat spiikit. Jäi kiinni. Mutta ei anneta tää nyt haitata, koska huomenna on tulossa full send päivä. Lähdetään hyppiin kalliolta. Täytyy siirtää katseet varmaan huomiseen. Hyvää huomenta. Tänään iso päivä tulos, kun tänään mennään heittää vähän kartsoi. Ja mä veikkaan, toi Viitala heittää tänään aika iso. Eerosta mä en tiedä. Eilä. Täällä ollaan taas Los Abrigos 2 viikon tauon jälkeen. Jos olette kattonut mun viime videon, niin tää on teille tuttu mesta. Täällä on toi katto ja koira ja kaikki. Ja me ollaan kyllä päästy onneksi vähän hyppiin tällä matkalla. Parit hypyt vedettiin siellä spotilla, missä mä viime matkallakin kävin, mutta ei voinut hyppää, kun oli aaltoi liikaa. Niin siellä käytiin hyppää tässä pari klippiä vaikka siitä tähän väliin. Yeah, it's good bro, you popping out tonight, you playing the curve. I know your ass probably saying in the curve. Mut joo, nyt Los Abrigos. Täällä ollaan taas! Ja että mä tykkään tästä spotista. Viitala menee Depsen kautta. Ja varmuuden vuoksi uudestaan. No Viitala, se on pakko! Hyvä! No niin, siellä Viitala Depsekkaa. Mä näin polkohaitua! Muistakaa, vaikka olisi kuinka tuttu paikka, niin Depsekka on aina pakollinen. Ei oo missään mitään! Let's go, lähdetään vetää päivä eka hyppy. Tällä kertaa ei lähde kartsa ekana, vaan lähtee tupla backkäri. Se on pakko tehdä. Let's go! Nyt on tullut hetki, kun Viitala jumppaa. Ei oo enää pelkkää puhetta tää ei. Me vedetään viimeinen hyppy tässä spotis Eeron kaa. Tää on mun toivomus. Saksalaiset Viitalan toiveesta. Se on pakko. Lempitemppu. Rehellisiä saksalaiset. Ei mitään sakusaksoja, nyt hypätään jalat enää. Joo, ei niin. Todellakaan sakusaksoja. Se on pakko. Ei tuntunut missä. Tuttu katto. Nyt kun täällä ollaan, niin kai se on pakko käydä vetää. Koirakin on nukkumassa tällä kertaa, niin ei tarvitse kuumetella niin paljon se koiraa, niin pääsee hyppään tästä katolta. Yeah,
Nyt sit toi tuntuu hyvältä. Siellä se koira heräs taas, kun meikäläinen kävi hyppäämässä. Se on mun lemmikki. Tämä varmaan härstää, kun sama äijä tulee aina hyppii sen asunnolta. Mutta on meillä tämmönen tietynlainen suhde tullut tässä kehittynyt jo. Moi moi koira, nähdään taas pari viikon päästä. Tohon ei moni pysty. Paitsi siis tietenkin mä. Itse en jaksa videolle sitä vaan tehdä, mutta... Ihan hyvää settiä lähti. Oli hauska päästä hyppiin samoihin spotteihin, missä oli pari viikkoa sitten. Oli pakko tehdä vähän volttejakin, kun jengi on luullut, että mä osaan tehdä muuta kartsoi. Oli pakko todistaa, että kyllä mä vähän muutakin osaan. En toki paljon, mutta vähän. Meillä on vielä kyllä tulossa vähän kaikkea tässä matkalla, et ei mitään hätää, pysykää videon loppuun asti. Ja muistakaa tilaa kanava vaikka tässä kohtaa. Se pistäkää vaikka 10 000 liikeä tälle videolle, niin mä lähden Teneriffalle uudestaan. Vielä kolmannen kerran. Sekä 10 kun on liikeä, niin mä pistän vähän aurinkorasvaa selkään. Nyt päästään vihdoin surffaan. Viita oli ennen surffannut, kun se laittoi äsken märkän puun päälle. Sä sanottiin väärinpäin, sä otti sen pois ja laittoi uudestaan väärinpäin. Nyt se laittaa kolmannen kerran tän puun päälle. Jai, mikä päivä, mutta vielä päästiin surffaamaan. No ei ole hirveen isoja aaltoja, valitettavasti tänään kuulemma aika huonot aallot, mutta ehkä ne on meille ihan sopivat. Nyt ollaan surffaamassa 2 vuoden tauon jälkeen. Pakko myöntää, että meni yllättävän hyvin äsken. Me ei kuvattu toki vielä silloin, niin katsotaan onnistuko nyt, kun mennään kuvaan. Todennäköisesti ei, mutta koitetaan. Pakko lähtee oikeesti niinku johonkin kunnon surfreissuun. Vaara! Joku jäbä tuli Eeron päälle. Tänään takas Suomeen, mutta nyt lähdetään vielä viimeiselle aamu-uinnille, niin jaksaa lentää Suomeen virkeänä. Tähän on tullut jotain tämmösiä kieltokylttejä. Kaikkea ei saa hyppiä. Mutta siitä tuntuu, että nää on tullut meidän yöuintien takia nää estokyltit. Mut en tiedä, ei välttämättä. Nyt lähtee matkan viimeinen hyppy. Rehellinen maha plätsi. Kiitti, kun olitte matkassa. Nähdään ensi jaksossa, oli huikea reissu. Unfalkka on Aallon Viitala. Tää video oli tässä. Jos tykkäät tällaista matkustusvideoista, niin paina tykkäystä. Ja nyt 50 000 tilaa tänne YouTubeen. Vihdoin täyteen, ei puhuta enää paljon. Mun TikTok on bännätty, joten seurakaa sen takia Instagramissa Arttu Laitinen. Niin mä oon todella iloinen. Ja nähdään ensi videon parissa. Kommentoikaa alas, mitä haluatte jatkossa videoilta. Mä oon ihan valmis tekemään mitä vaan, mitä te haluatte. Niin pistäkää kommenttiin. Nähdään ensi videon parissa. Se on moro. Mitä? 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 Mitä?